Insufficient power. Power low. Insufficient power. Power low. Insufficient power. Insufficient power. Power low. Insufficient power. Power at 2/3. Data core reinitialized. Ocular system online. Adjusting focus. Are you all right, pilot? Hommatko huoltomiehet noihin saatana vehkituni, osaa perkele tiiä varmaksi, että missä on vikaa saatana. Vaihan kaakeli, vaihan pohjusin, saatana itsekään eivät tiiäkään. Vittu teetä sitä saatana kaikki, saatana. Voi vittu! Ihan tyhjää hommaa vain teetä sitä, ihan saatana. I will assist you through your helmet radio when possible. Voi jumalauta, saatana, sinne akonta tulle. Vittu viimaa pitää juu, ei niin saatana tämä, on tämä kyllä työmaa, saatana. Vittu se on ainut tämmöstä taistelua, saatana. Ei vittu. Silloin se teen kanssa ihan samanlaista. Se on joku kirjaus tässä työmaassa, kun se on, ei saatana kyllä onnista täällä. Se on aina saatana kauhea tappelu ja taistelu sen koneiden kanssa, saatana. Ei tätä saa. Meni vähän tuon viimeksi, niin nyt ei millään. Ei jumalauta, kun ei tuo ottaa tuon...